Sinut tunnetaan ennen kaikkea ö, tällaisista sotatrillereistä, joissa yhdistyy fiktio ja fakta, historia ja vauhdikas jännitysjuoni. Onko jälleen tulossa sen kaltainen kirja? Kyllä, sama, sama konsepti toimii. Haluan tuottaa taas elämyksiä sotahistoriasta kiinnostuneille ja kertoa totuuden siitä, mitä todella tapahtui. Tämä on mielenkiintoinen juttu ja minua on monta kertaa mietityttänyt se, että minkälaista ö, taustatyötä siihen joutuu tekemään tai että mistä toi sun kiinnostus historiaan ja tuntemus siihen tulee. Et joudutko aina, aina, ikään kuin penkomaan uudelleen sitä historian kun teet näitä fiktiivisiä tarinoita? Kyllä joudun. Minulla on sellainen yleisnäkemys asiasta Mulla on muutama hyvä veteraanituttu, joiden kanssa mä ensin pohdin näitä raameja ja haen sitä kulissia. Ja haen sitten, ja itse asiassa se on kaikista mukavin työ tässä kirjoitustyössä, niin se faktan hakeminen. Ja mä haen sitä haastattelemalla ihmisiä, tutkimalla kirjallisuutta, nettiä ja asettamalla ihmisille ansoja. Se tapahtuu sillä tavalla, että mun omilla Facebook-sivuilla mä pistän jonkun asian näkyviin ja sinne on siunaantunut aika paljon tällaista sotahistorian asiantuntemusta. Niin aina sieltä joku tietää asiasta jotakin ja joku lähettää laatikolla sen papereita, että se poikki ihan hauskoja ja yllättäviä kontakteja. Ja... Operaatio Verna on nyt ö, viides operaation nimellä kulkeva kirja, kuudes, kuudes romaanisi. Se sijoittuu välirauhan aikaan. Kerrotko meille, mikä on operaatio Verna? Joo, operaatio Verna asettuu oikeastaan semmoiseen hämärään historian kohtaan, että kaikki tuntee talvisodan, kaikki tuntee jatkosodan, mutta tämä vuosi siinä välissä on tavallaan pimennossa, että ihmiset hyvin vähän mieltä, että mitä silloin tapahtui ja jos ajatellaan, että talvisota loppu maaliskuun 13. päivä, niin huhtikuussa saksalaiset siirtyy jo Tanskaan, Norjaan, hyökkää Belgiaan, Ranskaan. Venäläiset lisää vaikutusvaltaansa Baltian maissa, että, että Ruotsin Malmi, Petsamon Nikkeli ja Euroopan tapahtumat näyttelee tässä suurta osuutta ja, Stalin Stalinhan joutui tekemään talvisodan rauhan vähän pakosta. Ja se pakko oli se, että sota jatka, jos sota olisi jatkunut, niin ei tiedä, että kenen puolelle Suomi olisi sitten asettunut tai kenen puolelle liittoutuneet olisi asettunut. Että tämä oli tämmöinen pakkorauha kaikille osapuolille. Ja tämä kirja lähtee siitä ajatuksesta, mikä tiedustelutiedon kautta on saatu selville, että tämä Suomen kysymys ei Neuvostoliiton näkökulmasta on vielä ratkaistu. Ja Viron tapahtumat elää tässä hyvin voimakkaasti mukana ja tietysti Hangon miehitetty Hanko. Tässä on monta sellaista elementtiä, jotka, jotka, sen lisäksi, että Suomeen perustettiin Neuvostoliiton ja Suomen ystävyyden ja rauhan yhdistys, joka sekin pelaa merkittävää roolia tässä sisäpoliittisesti, niin tämä on semmoinen soppa, josta on kerrankin hyvä tehdä selku.